Tervettä tervettää sinne kaikille. Se on Mr. Jallu taas täällä ja tänään me taas jatketaan tätä meidän Minecraft-seikkailua täällä viidakossa. Ja ihan ekana haluaisin mainita nyt tässä, että tuo 1.2.5 päivitys tuli tässä. Olisikohan se nyt pari päivää sitten? En ole varma, taisi olla. Joo, ja tässä tuli vähän tämmösiä muutoksia, enimmäkseen näitä bugikorjauksia, mutta tuli myös oikeastaan muutakin. Onks mulla täällä oikeastaan mitään, millä me voin sen näyttää? Ei oo vielä, mutta jos me mennään tänne ylös, niin yksi ehkä tämmönen merkittävin muutos. Onks meillä tämä yhtään vapaata hiiltä? Mä en tietenkään ole. No täällähän tätä onkin. Okei. Elikäs, tässä nyt periaatteessa toimii sillä tavalla, että jos me pidän tätä myös shiftia pohjassa, niin kun me painan tätä charcoalia, se menee automaattisesti tänne, ja jos me esimerkiksi vaikka pistän tämän täältä, painan tätä shiftiin, se menee tuonne, me voin vaikka senkin näyttää, noin, se menee suoraan tuonne. Että tuo ei ollut ennen mahdollista, mutta nyt se on, ja se on hyvä. Niin, mitähän me tässä jaksossa sitten tehtäisiin? No, varmaan voitaisiin ehkä tätä meidän farmia vähän parantaa, täällä onkin jo nämä kasvanut ihan hyvin. Tuo voitaisiin oikeastaan tuosta korjaa, koska se on täyskasvunen. Tuli muutama siemenkin lisää. Oliko meillä täällä yhtään bone mealia? Jos meillä oli, se olisi ihan käytännöllinen kyllä tässä vaiheessa. Ja ruokaakin olisi ihan hyvä löytää. Tuota en ainakaan syö. No, meillä on täällä näin paljon vielä tätä rautta, mitä me ollaan edes. Hetkinen. Ai niin, me tehtiin niistä kaikista soihtuja. No, pistetään nämä vielä kuitenkin siksi aikaa tänne. Ja nytten voitais... Tää no hetkonen, tässä jaksossa me voitais oikeastaan ehkä vähän siivota tätä paikkaa tässä, tehdä semmonen jonkinlainen piha tähän. Tää muuten oli niissä kommenttiehdotuksissa. Eli kyllä, minä luen niitä kommentteja ja otan kaikenlaista palautetta vastaan. Meillä täytyy ottaa viljaa tai edes mitään muuta, millä me voitais tehdä ruokaa. Ei ole. No näillä me voi ainakin nopeasti vähän siivota tuota maata tuossa, tai näitä lehtiä täältä. Tänne voitais sitten jossakin vaiheessa kokkella tehdä semmonen eläinfarmi. Katsotaan miten onnistuu tässä vähän hakkaille näitä lehtiä pois. Otetaan nämä tästä. Näitä onkin vähän täällä aika paljon, mutta jos nyt tässä muutama semmonen tasainen alue saatais tehtyä. Meillä on täällä näitä lehtipalasia on tuossa. Taas otetaan ainakin nyt vähän tätä maata tässä ihan alkuun. Ja mie saata ehkä sitten tämän nopeutta, joten minä olen, tai no, nopeutus alkoon siis vaikka nyt. Täällä taas, eli eiköhän tää nyt ole aika lailla hyvin onnistunut ja meillä alkaa nyt ruoka loppumaan, joten nyt meidän pitää lähteä houkuttelemaan viljalla vähän noita eläimiä tuolta, mitä nyt me ikinä löydettäänkään ja toivottavasti löydettään jotakin mahdollisimman pian. Meillä ei ole paljon aikaa tässä nimittäin jäljellä, mutta meidän periaatteessa meidän ei pitäisi kuolla. Ainakin näin luulin, nähän tuolla onkin taigaa, tuolla on normaalia metsää. Onko tää niinku sitten joku ranta-alue vai hetkonen? Tää on aavikko. Pikkunen aavikko kyllä on. Että kun ei pysty sprinttaamaankaan, niin ei tää voi sujuu vähän nopeammin. No oiskohan täällä nyt edes jossakin jonkinlaisia eläimiä, mistä me saatais jotakin ruokaa. Please. No ei näytä kyllä olevan ainakaan vielä. Okei, jes, lehmä. No niin, no tulehan nyt alas sitä. Miten te olette sinne joutunut?
No tulehan nyt alas sieltä. No niin, sitten hakutellaan vaan nämä sinne. Come here. No niin, seuratkaahan nyt. Sinä olet vaikka... No, ei keksitä vielä tällä hetkellä nimiä, koska nyt alkaa olemaan pikkuinen kiire. Me ehkä tän sillä tavalla, että me johdatan nää No niin. Ottakaa hetkona. No niin, täällä taas anteeksi tuo pikkuinen keskeytys. Tuossa minun vanhemmilla oli tuommoista pikkusta asiaa, mutta nytten raahattamassa nyt nämä lehmät takaisin tuonne. Okei, te seuraatte minun, onko selvä? No niin, alkakaahan tulla ja mennään nyt oikein tälle ekstra hitaasti, vaikka meillä alkaa pikkuhiljaa olemaan kiire, koska aurinko on jo laskeutunut. Tulkaa nyt vähän nopeammin sieltä. Okei. Come on, come on. Ei olisi niin hirvittävän pitkä matka. Okei, hyppikää sitä ylös. Tulkaa tänne päin. No niin. Tänne vielä. Okei, ottako te nyt valmiita menemään tänne viidakkoon, koska täällä alkaa olemaan aika lailla... No, hyppihän nyt ne ylös. Niin, vielä. Noin. Okei, on tähän vielä kippärässä ootte. No niin, nythän tuo jumititte sitten sinne. Okei, seuratkaa. No niin, tulehan nyt Jake sieltä. No niin, hyvä. Yes, so far so good, tuolla näkyy valo, eli siellä on se meidän kotipaikka. Tänne päin. Okei. Okei, so far so good. Mikäköhän olisi nyt tässä kaikista järkevin reitti? Täältä on vieläkin minun perässä, ootte. Okei. No tää vieläkin ootte. Okei, nyt alkaa kulumaan. Oi, okei, nyt. Te joudutte kyllä ehkä pikkusen pudotuksen kestämään, tai jos mä sitten löytään täältä. Ottehan te vieläkin minun perässä, ootte. Hyvä, tänne päin. Okei, no niin, nyt ollaan jo erittäin lähellä. Me tajuttiin ehkä sittenkin saada nää tänne päin. Ja... Sitten vielä tästä tänne ylös ja... Noin, nyt minä käyn nukkumassa ja sitten seuraavana aamuna palataan takaisin tähän asiaan. Nyt vaan nopeasti, että ne ei ehdi mennä karkkaamaan sieltä. Alkaa oikeasti olemaan jo kyllä tuo nälkä vähän vähissä, tai tuo... Nälkä alkaa olla kova. Ja... No niin, onhan ne... Mitenkä pitkälle te ootte jo ehtineet? No niin, tulkkahan takaisin. Tylkään takaisin. Tänne päin. No... Okei. Okei, nytten. Teillä on mun vainu. Tänne päin. Tästä ylös. Tää ootahan hetkonen. Mä pistetään tänne. Tehän se koplestoneesta sen näille, että tää aittaus ainakin vielä tällä hetkellä. Joten nyt. No niin, ja nyt heti hän lähtee. No, me kyllä saadaan ne tänne takaisinkin heti. Joten rakennetaan nyt näille tämä näitten ikioma aitaus. Näin tähän. Tähän tulee se ovi. No hyvä, että sinä sentäs jäit vielä tänne. Uskollinen maitokoneeni. No. Please don't leave me. Älä jätä minua. Ajaa, sinä sitten jätit minut. Ai, okei, nyt alkaa sattumaan. Tää on merkki siitä, että nyt alkaa olemaan kiire. No niin, tämmösiä ei saisi tapahtua, kun ollaan nälkäkuoleman partaalla. Au. No, heitto. Okei, noin. Nytten. Nyt työ lehmät tuutte tänne. Minnekä ne jo lähti harhailemaan? Ei hyvää ihme. Minä kuulen teidät. Se oli lähellä. Okei, missä se toinen teistä on?
Mihinkä hitto se toinen lähti? Onko se... Se on tuolla päin. Pystytkö sen kiippaamaan näitä pitkin? No ethän se tietenkään pysty. Okei, tänne päin. No. Elää sitten. Ah, jes! Te löysitte miut. No niin. Sitten takaisin kotiin. Ehkä tää sitten menikin vähän paremmin kuin ois luullut. Pääsettäköhän tuu nyt tästä varmasti ylös. No nyt ainakin piäsette. Okei. Tänne päin. Ootte vielä minun perässä. Hyvä. No niin, ootte. Yes. Okei. Nyt ainakin saavutettiin se, että saatiin lehmäfarmi tänne. Seuratkaa tänne päin, tänne päin. Tuo ainakin sieltä. Noin. Tuohan sieltä puntakkaa ja no. Ja sitten tänne. Tänne vaan. Ihan perälle ja sitten kiinni. No niin, eli meillä on puolikas sydän enää jäljellä, eli nyt ei saa ottaa yhtään damagea. Helppo homma. Joo, toivottavasti täällä olisi nyt ainakin yksi. Onhan tuolla kasvanut, no Okei, näistä otetaan nämä näistäkin ja näistä sama här. Okei, everything went better than accepted. Tai expected. Tai jotakin sillä tavalla. Noin. Mitäs täällä on? Täällä ei ollut mitään, täällä ei ollut mitään, täällä ei ollut mitään ja täällä oli 26 kultaa. Ne pistetään tänne. Ja sitten... Myö mennään vähän... Paritushommiin. Niin ja nyt ihan vaan, että muistan minulla on oma Twitter. Twitter ja Facebook-kanava, minä aion pistän linkit tuonne videon tietoihin, joten voitte sitten käydä kahtomassa siellä. Ja niin sinne tulee sitten kaikkia tämmöisiä tiedotuksia näistä, että milloinka uusi video tulee ja että kaikkea sitten muuta tämmöistä. No niin, make love to each other. Ja tadaa! Ja nytten valitettavasti minä joudun tappamaan sinut, koska minä tarvitsen sinun pihvejäsi. Pahoittelen nyt siitä, että tapoin sinun emosi, mutta ei voi mitään. Okei, nyt pitää mennä vielä paistamaankin nämä. Ja siinä meidän pitäisi onnistua aika lailla helposti, koska meillä on nämä, meillä on nämä. Niin, nyt tarvittais vielä vähän jotakin muutakin. Emme kyllä viiti tuota syyä, en ainakaan kyllä vielä. Jes, ensimmäinen pihvi tulee sieltä. Ainoa huono puoli näissä on se, että nää ei siltikään riitä antamaan mulle sitä ruokapalkkia täytte, mutta koska meille jäi vähän tuota viljaa tuosta yli, mä voin tehdä leipä ja tadaa ja... Noniin, eli käs, nyt ollaan saatu siis leipäfarmi ja nyt ollaan saatu myöskin... Tai lehmäfarmi ja sitten viljafarmi ja tuolla on se sokeriruokafarmikin. Eli nyt ainoa periaatteessa mikä meiltä puuttuu on enää meloni, kurpitsa ja puufarmi. Katsotaan tehdäänkö niitä sitten joskus ensi kerralla, mutta tää video alkaakin lopettautua tällä hetkellä tähän. Eli tämmönen 15 minuutin, ainakin arvioisin näin, että tulisi tämmönen 15 minuutin mittainen video. Ja jos te nyt vähän ihmettelee minkä takia vaan 15 minuuttia, niin... Mie on tainnut tämän selittää vähän aiemmin, että se on minulle paljon helpompi, koska mie saan ne ladattua paljon nopeammin. Ja sitten mie voi ladattua niitä mie lataan niitä sitten paljon useammin teille kaikille, joten toivottavasti te nyt sitten pidätte tästä, että tulee tämmösiä 15 minuutin videoita, koska aika moni muu YouTube tämmönen tyyppikin tekee ihan täysin samalla tavalla. Ja... Tänään sitten tässä myöhemmin tulee vielä yksi toinen video, ja se saattaa olla ehkä maailman ennätys Modern Warfare 3. Ja työ saatte... Tai no mie en kerro sitä videosta vielä ihan kaikkea, mutta kahtokkaa sitten se video. Se ei ole, ensinnäkään se ei ole kuvattu Capture Cardilla, eikä sitä millään... Vaan se on ihan kännykkäkameralla kuvasin, koska on sen verran hyvänlaatuinen kamera, iPhone 4S, kuten varmaan ehkä tiedättekin, ihan hyvänlaatuinen kamera. Niin, eli siinä siis tulee
mitä todennäköisimmin, ja yksi Modern Warfare 3 maailman ennätys. Ja odottakaa sitä videota rauhassa. Sen pitäisi tulla aika lailla heti kyllä tämän videon perän jälkeen, mutta eiköhän me nyt lopetella tämä video tähän. Eli minä olen Mr. Jallu ja me näemme seuraavalla kerralla MV3:n maailmanennätysvideossa, joten, tai se on varmaankin maailmanennätysvideo. En tiedä, en löytänyt ihan tarkkoja tietoja, mutta tällä hetkellä ainakin näyttää siltä, että se olisi. No niin, mutta kuitenkin. Hei hei!